Muovikassin hinta on 25 senttiä. Se kaveri, joka sut ryösti, se sai sulta 50. Se on nyt saanut viimeinään hankittua sulle muovikassin. Joten sä oot vähintäänkin kiitollinen. Missä loput ryöstösaaliista? Missä on se 49,75 €? Ootte sitten funtsinut, mitä kaikkea näillä verorahoilla tehdään? Mihin ne heitetään? Okei, meillä on jotain julkisia palveluita. Meillä on jotain hyödyllisiä, ehkä palolaitos, pelastuslaitos. Mitä palolaitos? Se on varmaan ihan hyödyllinen olla olemassa. Joku kuitenkin niin kuin onnistuu juurissa jättää pizzan uunia sammuu sohvalle. Tai joku rööki kädessä, sohva palaa. Mitä muuta? Mitä pelastuslaitos? Onnettomuuksia tapahtuu kuitenkin. On varmaan hyvä olla siis joku taho, joka jeesaa silloin, kun tilanteet menee vituiksi. Se on elämää. Elämässä sattuu kaiken näköisiä juttuja. Mutta me voidaan kuitenkin aina miettiä sitä, että missä kohtaa hommat on lähtenyt raiteiltaan. Missä kohtaa me ollaan ajauduttu siihen tilanteeseen, että ylipäätänsä on se talo, joka on tulessa, tai auto, joka on jossain puun ympärillä. Mistä se kertoo? Mistä vitusta se kertoo? Huolimattomuudesta. Aina välillä on oikeasti hyvä kysyä sitä, että miten asiat on hoidettu ennen tätä järjestelmää. Ennen kuin on ollut palolaitoksia ja ambulansseja ja poliiseita ja siis kaiken näköisiä vittu organisaatioita. Miten ennen on hoidettu asiat? Huolimattomuutta on varmasti aina ollut. Kaikki tekee virheitä. Virheistä me opitaan, se kuuluu elämään. Ennen vanhaa taloa on voinut palaa maan tasalle, sitten on rakennettu uusi. Kaadettu puut, kuorittu, odoteltu, alettu tekemään salvoksia ja muuta, siis ihan pitullinen vaiva. Siinä on voinut mennä vuosi kaksi, että sulla on ollut niin kuin katto pään päällä. Seuraavalla kerralla ehkä varmaan niin kuin aika tarkkaa tsiikataan silleen, että se talo ei pala. Ei jätetä sitä vittu kattilaa pontikkapannua sinne hellan päälle vartioimatta. Ei jätetä tulta vartioimatta. Se, että meillä on tämmöisiä eri tahoja. Mistä se niin kuin kertoo? Paikkaamassa näitä vittu meidän huolimattomuusvirheitä. Meidän kämmejä. Meidän laiskuutta. Niin sehän tekee meidän elämästä helpon näköistä. Mä en sano helppoa. Helpon näköistä. Tämä on sitä kertakäyttökulttuuria, mistä itse asiassa meidän ongelmat johtuu. Sen takia se ei tee elämästä helppoa. Se tekee helpon näköistä. Se on illuusio. Virheet pitää korjata. Roskat pitää siivota. Me voidaan ostaa rahalla palveluita, jotta me voidaan olla itse vähän huolimattomampia. Otetaan kaikki vitun vakuutuksia. Ja sit me voidaan elää leväperäisesti. Näinkö? Toimiks tää tälleen? Joo, kyllä se vakuutus korvaa, jos talo palaa. No vittu varmaan korvaa. Mut joku vittu tekee sen duunin. Ja aina tulee niinku ongelma. Ja se, että miten se vaikuttaa siihen meidän omaan huolimattomuuteen. Että meillä on aina joku, joka paikkaa homman. Ihan oikeasti. Näitä on hyvä funtsia. Mitä tää kulttuuri tekee? Mitä tää tekee meille? Se vie itse asiassa meitä kauemmas siitä todellisesta elämästä, mihin me ollaan synnytty. Kauemmas siitä selviytymisestä. Kauemmas luonnosta. Ennen aikaa oli sekatyömies, joka pystyi tekemään vittu kaiken näköisiä hommia. Osas kaikkea. Lähti rohkeasti tekemään, jos ei jotain tiennyt, niin hei mä kokeilen. Mä opin. Mitä nykyään on? Mitä nykyään on vittu? Koko ajan sekasin olevia työttömiä. Eikä siinä mitään. Mä dikkaan. Työttömissä on niin kuin oikeasti ja sekasin. Mä en oikeasti ihmettele, että jengi on sekasin täällä. Tsiikataan tätä meininkiä. Eihän tää vittu voi olla selvinpäin. Mutta onko ihme, että kaikki tämmöiset perinnetaidot, perinnetiedot rupeaa katoamaan? Onko ihme, että me ei pärjätä enää vittu kylmässä, ei kestetä kylmää, ei osata tehdä ruokaa niin kuin tulella, nuotiolla.
aletaan sairastumaan. Mistä tämä on seurausta? Tämä kaikki on seurausta just siitä, että me ollaan suljettu itsemme turvalliseen ja tasalämpöiseen tilaan. Ruokatilat tilataan niin kuin vittu mäkkäristä tai jostain Hesestä tai mistä nämä nyt tilaa Voltilla. En tiedä, en ole koskaan kokeillut sitä, mutta siis jotenkin näin se menee. Tilataan siis himo-ovelle. Safkat. Ihan oikeasti. Ja tämä on osaltaan niin kuin tämän järjestelmän tarkoitus. Tehdä meistä sellaisia vitun vellihousuja. Vaippahousuja. Riippuvaisia niin kuin kaikista vitun palveluista ja tahoista. Vakuutuksista. Riippuvaisia tästä kertakäyttökulttuurista. Se järjestelmä haluaa ihmisen, joka istuu neljän seinän sisällä kuuntelemassa uutisia ja tilaamassa safkaa tekoälypuhelimella. Peiton alla siellä niin kuin pelkäämässä jotain olemattomia tekoälymörköjä. Se haluaa, että me ollaan riippuvaisia tästä tekoälyjärjestelmästä. Ja mikä on riippuvainen ihminen? Mikä se on? Se on helposti hallittavissa, ohjailtavissa. Valtion koira. Vittu pahasti piesty koira. Koira, joka aristaa omaa peilikuvaansa. Aliravittu piski. Just sellainen, joka jaksaa raahautua sohvalta jääkaapille ja takas. Mikä tässä on verotuksen funktio? Verotuksen kautta näistä kaikista vitun paskapalveluista on tehty itsestäänselvyyksiä. Ne on juurrutettu osaksi yhteiskuntaa. Meidän päivittäistä elämää. Ne on osa siitä, haluttiin tai ei. Me myös maksetaan niistä, haluttiin tai ei. Ja samaan aikaan sitten niin kuin jossain ihmisoikeusjulistuksissa lässytetään, kuinka ketään ei saa pitää orjona. Ja kaikki orjuuden muodot on kiellettävä. Eikö se, että sulta ei edes kysytä, haluatko sä kuulua tähän järjestelmään vai et? Oo just itse asiassa orjana pitämistä. Se, että sulle on annettu kansalaisuus sun syntymän yhteydessä, asetettu sen kautta velvollisuuksia ja ripoteltu itsestään selviä oikeuksia, vähän niin kuin muovikassin tavoin sinne tänne. Eikö se ole just sitä, että järjestelmä pitää sua omana? Eikö niin? Järjestelmä pitää sua omana. Vai mihin tämä perustuu, tämä kansalaisuus? Onko keneltäkään kysytty nimenomaista suostumusta siihen, halutaanko me olla kansalaisia? Ei siitä kysytä, se on itsestäänselvyys. Se on itsestäänselvyys silloin, kun vaaditut edellytykset täyttyy. YK:n ihmisoikeuksien julistuksen ensimmäisessä artiklassa sanotaan, että kaikki ihmiset syntyy vapaana. Syntyy. Mitä sitten sen jälkeen tapahtuu? Mitä tapahtuu, kun toimenpide nimeltä syntyminen on ohi? Suomen perustuslain 5. pykälän mukaan lapsi saa Suomen kansalaisuuden syntymän kautta. Ja siis kun hänen vanhempansa on Suomen kansalaisia. Eli kun sillä perusteella saa sen Suomen kansalaisuuden. Eli perustuslain kautta lapsi tavallaan niin kuin otetaan vaadittujen edellytysten täyttyessä niin, tai voimassa ollessa niin Suomen valtion haltuun. Eikö niin? Omistukseen. Syntymän jälkeen vapaus muuttuu orjuudeksi. Mutta eihän tästä mitään puhuta. Se kierretään kaikille vitun kaunopuheisilla toteamuksilla, kuinka meillä on oikeuksia ja vapauksia ja tiipadaapadaa. Samaa mantraa, mitä toistaa nämä vittu ihmisoikeussopimukset ja julistukset. Oikeus elämään. Oikeus liikkua vapaasti. Valita työpaikka vapaasti. Mitä niitä on? Oikeus sanoa ja ilmaista mielipide, valita uskonto, kokoontua, viettää vapaa-aikaa, oikeus sitä ja oikeus tätä. Mitä ne on? Mitä nämä on? Ne on vapautta liikkua järjestelmän sisällä. Eli me ollaan näennäisesti vapaita. YK:n ihmisoikeusjulistuksen 3. artiklassa. Käykää tsekkaamassa. 3. artiklassa sanotaan, että meillä on oikeus vapauteen.
oikeus vapauteen. Samaa mantraa ajaa perustuslaki. Oliko 7. pykälässä, niin meille taataan henkilökohtaiseen vapauteen oikeus. Taataan oikeus siihen henkilökohtaiseen, siis elämään ja henkilökohtaiseen vapauteen. Huomatkaa, mikä merkitysero on sanoilla. Syntyä vapaana. Ihmisoikeusjulistuksen 1. artikla. Jokainen ihminen syntyy vapaana. Ja 3. artiklassa. Sulla on oikeus vapauteen. Mikä ero? Juridiikka on lopulta ennen kaikkea just kielen kanssa pelaamista. Sen takia juridiset tekstit pitää aina lukea ihan vitun tarkkaan. Jos sä synnyt vapaana, niin sä luonnollisesti olet vapaa. Vapaa kaikesta, eiks näin? Mikään ei voi sitoa sua. Kun sä olet vapaa ja piste. Tää olisi ollut aivan vitun liian paksua. Jos se olisi laitettu siis niin kuin tämä 1. artikla siihen muotoon, että kaikki ihmiset syntyy oikeutettuna vapauteen. Silloin jengi olisi tajunnut tämän kusetuksen. Mutta nyt kun se on piilotettu tuohon juridiseen jargoniin, voisiko näin sanoa, niin sä synnyt vapaana ja sen jälkeen sulla on oikeus vapauteen. Jengi menee harhaan. Kaikki perustuu siihen, miten sä aloitat sen sun harhautuksen. Miten sä aloitat sen valheen? Mieltä on tosi helppo huijata. Siis niin kuin luomalla sille heti alkuun kuva täydestä vapaudesta. Koska sitä mieli etsii. Me etsitään luonnostaan täyttä vapautta. Eli sitä täydellistä vapautta, mikä on se meidän todellinen koti. Se meidän todellinen minä. Todellinen minä, niin se elää siellä. Se ikuinen elämä. Se on siellä rajattomassa tilassa. Täydellisessä vapaudessa. Se, mistä mä oon lässyttänyt täällä monta vuotta. Ja se, että niin kun jotkut pellet käyttää tätä hallintakeinona, se on vakava rikos. Se, jos joku on vakava rikos, se on rikos ihmisyyttä kohtaan. Nämä kaikki vitun ihmisoikeusjulistukset ja muut saatana ulkokultaiset manipuloivat tekstit. Ne on rikos ihmisyyttä kohtaan. Tsekatkaa näitä tekstejä. Lukekaa niitä. Niissä luvataan vittu oikeuksia ja vapauksia ja vittu kaiken näköisiä ulkokultaisia juttuja. Mut silti niidenkin on pakko myöntää, että jokainen ihminen on syntyessään täysin vapaa. Ei ne pysty sitä. Sen yli ei pysty kävelemään. Kukaan ei pysty kävelemään. Okei, siinä 1. artiklassa, siinä on jotain siis ihan siis pimeitä juttuja, että ihmiselle on annettu järki ja omatunto. Annettu. No kuka vittu ne on antanut? Valtioko? Siis ihan siis pimeitä juttuja. Tsekatkaa nuo jutut. Ihminen on syntyessään vapaa. Ja sen jälkeen sillä on oikeus vapauteen. Eli sen jälkeen me ollaan vapaita vaan niissä raameissa, mitä meille halutaan milloinkin antaa. Onko tämä ok? Onko tämä ok? Mieti hetki. Onko tämä ok? Kuka sä itse asiassa edes oot? Kuka sä olet? Sä varmaan vastaisit sun nimen ja sosiaaliturvatunnuksen, osoitteen ja ehkä jonkun tittelinkin vielä. Mutta ne on kaikki niitä tunnistamistietoja. Tai tunnistetietoja, joita niin kuin tämä järjestelmä haluaa meille antaa. Ne on niitä, mitä sulle on asetettu. Niitä tietoja, mitä järjestelmä on sulle antanut, asettanut. Niillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, kuka sä oikeasti olet. Kuka sä olet todellisuudessa. Järjestelmän luomat identiteetit on pelkkää ulkokuorta. Ja sekin on valheellista. Se on se ulkokuori, joka tekee susta heikon ja hauraan koiran. Valtion aliravitun piskin. Mutta onneksi kännireissä dikkailee pelastaa kaikkia niin kuin hakattuja ja kusetettuja ja aliravittuja piskejä. Mä olen itsekin sellainen ollut.
mutta siitä voi päästä pois. Löytämällä itsensä. Kuka tahansa voi vapautua. Jokaisella on oikeus olla todellisesti vapaa. Juridisessa kielenkäytössä puhutaan tosiasiallisesti. Joten sanotaan näin. Jokaisella on oikeus olla tosiasiallisesti vapaa. Ei vaan muodollisesti vapaa, vaan tosiasiallisesti. Mihin sun kansalaisuus perustuu? Perustuslakiin. Okei. No mihin perustuslaki perustuu? No valtioon. No mihin se idea valtiosta perustuu? No yhteiskuntasopimukseen. Ai jaa, katso, löytyykö sieltä sopimussana? No jos siellä on sopimus, niin ketkä siinä sopimuksessa on osapuolina? Eikö tähän on tietysti tämmöinen yhteiskuntasopimus, tämmöinen teoreettinen malli, filosofia ja 1600-luvulta. Mitä? Palataan sitten takaspäin. Tälleen teidän pitää käydä tätä keskustelua näiden puupäiden kanssa. Mihin se idea valtiosta perustuu? No sitten mieleskellään ja sit vastataan, että no se perustuu siihen, että muut valtiot on tunnustanut. Keskeyttäkää siinä saman tien. Ei. Mihin valtio ideana perustuu? Yhteiskuntasopimukseen. No niin. Okei. No, jos sulla on sopimus. Siinähän niin kuin nimensä mukaisesti siihen sanotaan, että on sopimus. Yhteiskuntasopimus. Ketkä on sopimuksen osapuolia? No, kansalaiset, ihmiset yhteisössä. Niin. Miten sopimusvapaus? Okei, mennään sopimusvapauteen. Tätä voidaan lähteä niin kuin viemään. Sopimusvapaus. Jokaisella on oikeus olla sitoutumatta sopimukseen tai sitoutua sopimukseen. Se on valinnanvarainen juttu. Dispositiivinen asia. Ei ole pakottavaa sääntelyä. Käytetään näiden vittu omia pykäliä niitä itteensä vastaan. Pistetään ne perustelemaan. Umpisolmu. Tai sanotaan näin, että luodaan semmoinen nurkka. Ajetaan nurkkaan. Ketkä on sopimuksen osapuolia? Missä se sopimus on? Milloin se on allekirjoitettu? Onko sen sopimuksen pätevyysperusteet kunnossa? Onko vastasyntynyt lapsi juridisesti pätevä tekemään itseään koskevia sitoumuksia? Vitun separatisti. Niinkö? Koit sä, että täällä vallitsee sota kaikkien välillä? Kaikki kaikkia vastaan. Ja sen takia sä annoit osan sun vapauksista näille vitun edunvalvojille. Laitoit sä nimes alle, vaikka et sä osannut edes kirjoittaa. Tai puhua. Osasit sä kuitenkin lukea, mitä siinä sopimuksessa sanottiin. Ai se ei ollut kirjallinen sopimus. Mikä sopimus se sitten oli? Ei se vissi ollut suullinenkaan, jos et sä osannut puhua. Mikä riitti antamaan sen merkin, että sä oot suostunut siihen sopimukseen? Nää pitää meitä ihan vitun pelleinä. Mut ketä nää on kertomaan, mikä on vapaus? Mikä on vapaa ihminen? Itse asiassa tää tilanne pitää kääntää päinvastoin ja katsoa heitä ja pitää heitä vähän niin kuin pelleinä. Kysyä se, että kuka vittu omistaa mun kokemuksen? Kuka omistaa muuten sun kokemuksen? Minäkö? Paljon sä oot maksanut vittu elämässä aikana niin kuin tämmöisen pätemättömän sopimuksen perusteella? Tämmöisen ihan vittu järjettömän. Sun työllä, sun käyttämällä energialla. Sun vittu ajallas. Sun ajalla. Paljonko järjestelmä on sulle velkaa? Monta vitun muovikassia? Monta vitun muovikassia sä saat sillä 50?
Vai ostaisit se mieluummin vaikka pissee, kun huomenna on kuitenkin vapaa päivä ja tärkeä päivä.